työ toi tänne Juankoskelle ja nyt ollaan täällä ja täällä on viihdytty. Mä aina sanoin, että mä oon itselleni semmoinen maaseudun kehittäjä. Pienyrityksen päivystyspalvelu ja lehtiyhtiön kirjoittaminen, kirjan kirjoittaminen, tulkkauspalvelut, oppilaitoksen ympäristöauditointipalvelut Tai kestävän kehitys. Sitten nyt kehitys oleva semmoinen uusimallinen toimiston nettipalvelu, viihdesuunnitellut ja kielikäännös ja kirjoitus. Se on tietysti ehdoton semmoinen voiton hetki, kun saa sen kirjan käteensä ja siinä lukee etusivulla oma nimi. En tiedä, mutta mun nimi on käden vaan päässyt siellä takakansi, niin. Tämä nyt, missä me istutaan, niin on ehkä minun iso projekti, eli asukaspuisto Ruukin kappe. Ja minä vedin sitä semmoista hanketta, missä että se on ehkä se isoin, ja sitten siitä hankkeesta niin lähti sitten tämmöinen yhteistyö Skotlannin kanssa. Andy otti tästä hankkeesta sitten kopin ja tieto- ja taitojen vaihtoinen hanke, jos on siellähän porukka on käynyt ja rakennettu kivimuuria. Eli perinteisiä rakennustapoja on vaihdettu. Sieltä Skotlannista on tullut kivirakentamista tänne Suomeen, niin kuin tämä hieno meidän tuoli, ja sitten täältä Suomesta on sitten viety puurakentamista. Eli me on sitten rakennettu sinne tämmöinen hiihtomaja. Me talkoovoimin rakennettiin tämä puisto ja tehtiin satoja tunteja talkootyötä. Tuhansia tunteja. Oliko se ihan varmaan tuhansia tunteja talkootyötä? 1422. Sinä olet viimeksi lukenut ne paperit. Mä sanoisin, että se on ollut yksi näitä hienoimpia hetkiä, kun meillä oli asukaspuisto, tämän puiston avajaiset. Se oli semmoinen tunne, että me tehtiin se. Se oli ehkä mulle semmoinen paras hetki.